kertoisin hälle, jota kiire pakottaa, jolla joka paikkaa kolottaa ja paine ahdistaa. Minä ohjaisinko etelään kuin lintu lentämään, vai turvautumaan pilleriin niin käänteen tekevään? En tietenkään, sillä lääke löytyy lähempää. Se on joka järven rannalla, Kuhmossa ja Vantaalla. Sauna, siellä krampit laukeaa. Se on sauna, sielun solmut aukeaa. Kun kiukaan posket punaisina hokkaa kuumuttaan, voin taata, että turhat kiireet ryntää unholaan. Sauna, se on sauna. Jos ystävien välillä on vihanpitoa, katkeria sanoja ja mykkäkoulua, on paras heidät samaan saunaan saada mahtumaan ja 100 asteen jälkeen kaikki anteeksi antamaan. Sillä tietenkin aina löylyvihan lauhduttaa, ei riita elää lämmössä, koivu vastaan läiskeessä. Sauna, siellä krampit laukeaa. Sauna, sielun solmut aukeaa. Kun kiukaan posket punaisina hohkaa kuumutaan, voin taata, että turhat kiireet ryntää unholaan. Sauna, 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 sauna. Se on sauna, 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 sauna. Se on sauna.